Brawl Talk. Isoja juttuja. Uusi rämäpääharvinaisuus. Katse, uhkaaja Ninja ja Kenin vaimo. Taistelu Katanamaassa. 4-osainen tapahtuma. Bravo Mova. 8 hyperlataustaa. Huono karaoke-laulaja. Ilmainen lahja. Uusia asuja. Pelitiloja. Ja paljon muuta. Tässä Brawl Talkissa on jotain erilaista. En tiedä mitä, mutta Paula kertoo lisää. Kiva olla täällä. Aloitetaan julkistamalla uusi rämäpääharvinaisuus. Ultralegendaarinen. Uusi rämäpää. Ensimmäinen ultralegendaarinen rämäpää Kase. Kaikissa ultralegendaarisissa rämäpäissä on jotain uniikkia. Eikä Katse ole poikkeus. Se on itse asiassa tupla rämäpää. Vanhemmat kasvattivat Kateen eläväksi aseeksi. Hän pakeni Kenin kanssa ja he avasivat ravintolan Star Parkiin. Katse elää elämäänsä geishana. Voit kuitenkin vaihtaa hänen ninjatilaansa ja vapauttaa hänen taitonsa. Pystyt vaihtamaan hänen tiojensa välillä, kuten minä sosiaalisessa tilanteissa. Hän kantaa geisha-muodossa teräviä syöksyy eteenpäin hyökäten läheltä. Ninjatilassa hän heittää heittotähtiä kaukaa, tehden enemmän tuhoa lähelle oleviin kohteisiin. Perehdytään hänen geisha-tilaansa. Katsella on uniikki perushyökkäys, johon kuuluu iskualue. Jos isket vastustaja iskualueen sisällä, teet enemmän tuhoa ja aktivoit tietoja kykyjä. Hänen superinsa on alueen kattava viuhkamyrsky, jonka sisällä olevien näkyvyys heikentyy. He myös kärsivät tuhoa, jos yrittävät paeta. Tähtivoima tekee hänestä vieläkin tehokkaampaan. Hän hidastaa vastustajan osuensa heikkoon kohtaan. Hän voi poistaa ammuksia viuhkamyrskyn joutuvia rämäpäitä. Ninjatilassa hänen varusteensa antavat bonuksia, kuten liikkumisnopeutta vaihdon jälkeen ja näkymättömyyden. Katse ninjatilan kyvyillä voit johdella useita vastustajia kerralla. Ninjatilan super syöksää hänet vastustajan läpi merkiten. Merkity vastustajat kärsivät tuhoa hetken kuluttua, kuten elokuvissa. Sinä et voita koskaan. Omailua, sinteju! Noni! Ensimmäisessä taisteluissa saa merkitys vastustajan tekemään aluetuhoa muihin vastustajiin. Toinen tähtivoima pidentää vaikutusten kestoa 50%, kun ninja oteen käyttöön. Vaihdellisen ninja-varusteen antavat myös bonuksia geisha-tilaan. Ja sopii täydellisesti silloin, kun täytyy paeta nopeasti. Pitääkö meidän siis avata 4 tähtivoimaa, 4 varustetta ja 2 hyperlatausta? Mitenkä on? Ei sentään. Kun avaat ne yhdessä tilassa, avautuvat ne toisensakin. Kyllä kuulit aivan oikein. Katsella on siis 2 hyperlatausta, yksi kummallekin tilalle. Tutustu niihin syvemmin hyperlatausosioilla. Tän piti olla ihan nopea juttu ja olen jo myös posteen jyräystehtäni. Täytyy mennä. Adios! Brawl Talk. Polkaiseminen toukokuun käyntiin 4-osan tapahtumalla. Taistelu Katanamaasta. Kuulit oikein. Hyvä tavaton, sehän on Ryan Brawl Starsista. Wow, yeah. Hei Ryan. Tapahtuma on täynnä palkintoja uusista hienoista asuista, kuten tästä hyperlatoisesta Oni Kenistä erikoisvoimiin, muihin ehdotuksiin ja valutaan. Tapahtuma kestää 4 viikkoa. Uusi luukku avaa joka viikko uusia pelitiloja ja paljon muuta. Taistelu Katanamaassa alkaa, kun Keni kokeilee uutta sushi-reseptiä. Mutta jokin sushissa on kummallista. Sen syöminen antaa rämäpäille wasabi-voimia. Huonoin voima, jonka olen syönyt. Tämä antaa voimaa, jotta silmäni voisivat. Onneksi rämäpäiden wasabi-voimat ovat paljon parempia. Niitä on 64 eri maulla, jotka kuvaavat voimien sekopystyitä. 20 tulista voimaa. 15 tosi tulista voimaa. 15 älyttömän tulista voimaa. 10 liekehtävää voimaa. Kuten Stun tuhoisa ja turbokaasutus, jossa hän ampuu aina kasuuttaessa. Shellin päivittäisä super ampuu kauemmaksi kaikkiin suuntiin. Peter Pin uusi perushyökkäys ampuu enemmän laukkuja.
Sturgen täysin villi ja välitön maksimipäivitys lisätyllä latausnopeudella. Fangilla on lisäsuperpotkut, joilla pidempi kantama. Hänellä on lisävoimaa ja hän lataa superin nopeammin. Itse Sushi Samurai Kenjillä on älytön nopea latausnopeus. On siis 60 wasabivoimaa avattavaksi. Mutta emme aio käsitellä niitä kaikkia tässä. Muista siis katsoa Brawl Stars sisällön tuottajia videoita nähdäksesi, mikä on uutta. Voimat ovat saatavilla vain pelitiloissa, jossa wasabi muokkaa. Ja siis huoli, jos wasabi ei miellytä. Avattavaksi wasabi-voimat, asut ja muut palkinnot. Sinun tulee kerätä sushi-rullia. Sushi-rullia voivat antaa enintään 8 erilaista sushi-palkintoa, kuten wasabi-voimia, hyperlatauksia, vastoiden asuja. Rämpäitä, kolikoita, tehopisteitä, krediittejä, merkkejä ja kuvakeita. Siinäpä on tavaraa sushin sisällä suurtottava. Jokainen saamasi yksi sushi lisätään sushi-mittariisi. Ja avaat palkin sitä mukaan kun etenet. Sushi muuten on myös ainoa tapa avata Onikenji hyperlatausasu. Tapahtuman aikana voit ansaita sushirullia voitosta palkinnoista, erikoistehtävistä kisoista, jenkitapahtumista ja kaupasta. Voit ansaita sushia joka viikko eri tavoin. Eihän tapahtuna olisi mitään ilman jenkitavoitteita, joten tällä kerralla sinun tulee syödä sushia. Tai siis kerätä sushia. Uuden asun täyttävyys Megapossu kutsuu koolle megabuffetin, johon sinä ja jengi saatte 4 lippua päivässä viikon aikana päästäkseen pelaamaan. Ne voitto lisää pisteen jengi omaan sushi-buffettiin. Aina kun jengisi saavuttaa, voit lunastaa sushi-palkinnon, eikä sinun tarvitse odottaa tapahtuman loppuun asti. Uusia pelitiloja. Taistelu Katanamaassa sisältää 2 uutta pelitilaa. Samuroiden taisto ja Onijahti. Samuroiden taitossa 2 johdava 5v5 tai 3 teena on kerätä eniten pisteitä ja päähitä Samu-robotin ja vastus. Jokaisella botilla on eri hyökkäys ja ne ei taistella kaikkia vastaan. Yritä välttää bottien ja väliin joudettamista. Onijahdissa 3 urheilassa kohtaavaa hyperlatauden demonin Kenji. Hänen sussissa ei tainnut olla ainakaan mitään hyvää. Onikenjillä on useita eri hyökkäyksiä, joten valitse paras kolmikko sitä vastaan. Onijahdin avaudussa luvussa saat palkin 7 päivän edestä. Kuten sushilla, kun suorita 5 vaikeustasoa joka päivä. Korkein vaikein taso on vaikeampi kuin se Elden Ringin hevostyyppi. Ehkä. Viimeinen pelitila sisältää päivittäin kisoja. Taistele 10 pelaajan vastaan ja kipua pistetaulukon kärpeen. 8 kärkiä voittaa sushia. Ei voittaa 2 viimeiselle. Ja katsokaa kaikkia näitä tulevia taistelu Katanamaasta kauden asuja. Kasa Obake Piper on Brawl Pass ja Yokai Piper ja Tsukumogami Piper ovat Brawl Pass Plus väliversioita. Nauti lopuista asuista, kun Dref ja Marcio lukevat haiku. Rauhoitun musiikin soidessa. 2 peliselkkaus. Näin Edgarin joukkueessani. Suljen saman tien pelin, kun pelaan Pipperillä. Miksi en osu mihinkään? Vastustajan Piper osuu aina. Hyvää työtä. Taistelut Katanamaasta alkaa 1. toukokuuta. Nähdään myöhemmin. Uusi rämäpää! Toinen rämäpää Jao on Karajajumala. Kastaan seuraavissa päivityksessä. Mutta hän on hieman harhaluuloinen. On toimitustekijöiden, joka on hullulla karaokeen. Töiden jälkeen hän suuntaan karaoke laulamaan sydämestä kyllyestä. Jaejongilla on raskaat työt ja raskaat huvit. Hänellä on 2 eri tilaa, jotka hän voi aktivoida. Heittääkseen lävistämystä ammuksia, jos joku estää häntä lautamasta karaoke. Huittelessa hän parantaa työtilassa. Hän tekee vähemmän tuhoa, mutta nopeutta. Joukkoja kavereitaan ja itseään. Vaihda tilasta toiseen käyttämään Jaejongin superilla.
Superin aktivoi myös sitä vastaan tehoutuu. Huvitilassa hän parantaa lähevillä olevia joukkokavereita. Työtilassa hän antaa lähellä oleville joukkojen väliaikaisen nopeutuksen. Hänen kahden tähestivoiman yleisö hillintyy ja todella korkea ja kova. Antavat joukoille nopeustehoksen ja tekevät kaikista hyökkäyksistä vahempia niiden lähistemyskohteita. Viikonloppu sotori. Varuste tekee alueet, vahvistaa päähyökkäys ja väliä. Slov hidastaa ympärillä olevia vastustajia ja jättää jälkeensä tulsia hidaita paperia. On aika kaikille, mistä karaoke-legendat on oikein tyhjä. Kerro niille, Dreff. Mä saan sut takas ja haluun, että näytät, että oot mun ainoa pokali. Hyperlataus! Kusen superin pudottaa kaikille henkille, jotka tekevät tuhoa vastusta ja parantaa liittovalaisia. Lilyn ydätys. Hänen superinsa kimpoaa nyt siirtää vastustajaa ja Lilyn varjomaailmaa. Glancen palaavat ammukset. Värikuulat lähistön vastustajia ja palaavat takaisin. Tehden lisää vahinkoa. Amberin öljyvuoto. Hänen superissa öljyä on isompi. Öljy palaa 3 sekunnin ajan ja sytyttämisestä. Henkinen turvapaikka. Willow ei kärsi vahinkoja. Kontrolloi vastustajan mieltä. Uusi ultralegendaari myös hyperlatauksinsa. Hänen geishatilassa tekee tuhoa ajan mittaan energialla. Viuhkamyrskyn keskellä. Ninjatilassa. Katsen syökkäysnopeus kasvaa ja hänen merkin tekevät tuhoa heti. Jos kohteen elinvoima on riittävänä aiheinen, turmahyö. Griffin veronpalautus. Seteli monen kertaan ennen palaamista. Uudet setelit palavat hänelle viivellä ja lävisee ympäristöä. Kenny syö niin paljon kun jaksaa. Hän vetää vastustajan superinsa keskelle ja ilmestyy X:n keskelle lähtöpaikan sijaan. Uusi pelitilako. Aivan liukasemme moban. Ei kun oikeasti teemme Brawl Moba pelitilaan. Tervetuloa Rähinä-alueen. Rähinä-areena ei ole vain uusi pelitila, vaan myös täysin uusi tapa. Se sisältää tehostormeja ja robotteviidakon. Ja Kaijun, joka tehostaa koko joukkuetta. Tämä pelit sisältää kaikki moban yhdistelmät, mutta et todellakaan halua odottaa 45 hävittäjäksi. Jokainen Rähinä-areena ottelu vie noin eikä chatti ole, joten ei voi olla toksinen voittaja, Vartsio. Peli on intensiivisen. Peli on mutkikampi. Ja se ei välttämättä ole kaikilla tärkeimpänä. Se on kuitenkin kaoottisen hauska. Rämäpäiden taisojen nostaminen. Tuo ikuista hetkeä soolopeleistä joukkuepelailuun ja häviöstä Kaijun tyrmäyseen ja joukkuetehoutuu. Rähinä-areena jalkaisee kesäkuun aikana, jolloin murskataan Kaiju. On Brawl-tokasun aika. Sin Edgar on Brawl Pass-asu ja Driftaja Edgar ja Naamio Edgar ovat Brawl Pass Plus-asuja. Interktaalinen Griff. Megafinks saa 2 uutta väriä, Tyhä ja Megafinks. Kaiju Clancy. Clancy ei ole unohdettu tällä kertaa. Tokasatsu kollette Monstromika. Lisää asuja! Tarvitsetko muuta? Kyllä, lisää asuja. Noita Mendi, joka on saatavilla Supercell ID-palkinnoilla. Ja Katu Shade jakantaa Bravlin urheilujoukkoita. Ja Läjää 29 jalokivien asuja. Rakettivelhoinen maa. Jälkkäri Meg. Kansainen lohikäärme Bull. Salaisen palvelun Surk. Heikkalinnan Ash. Ryöväri Low. Aurinkonkukka Rosa. Grombin Hood. Hedelmäkatse. Jamalajeva Jajong. Varustekuvateen näkyvyys. Kun varuste on käytetty, näet myös ajasin varuste palautukseen. Pystyn nyt näkemään, kun hyperlassa on valmiina. Ja sitten meidän täytyy antaa lahja. Meidän täytyy vain sanoa ilmainen merkki. Siinä hoidettu. Asuarvonta. Tee julkaisi someen toistelu Brawl Talk.
Osallistuakseen asuarvoon Bravlin saapuu ensimmäinen kerta Amerikkaan. Eteenpäin Dallas järjestää 23-25 toukokuuta. Bravl Talk! Mitä Sushi sanoi Bealle? Wasabea!